No niin, eli piti tehdä koneen korjaamisesta, läppärin korjaamisesta dokumentti pidemmän pätkän. Tässä sitä nyt aloitellaan kannettamaan teitä koneen korjaamista. Tämmönen HP, ehkä semmonen 3-4 vuotta vanha kompakki NC8230 malli. Tässä ilmeisesti kylmäjuotosta oli jossain emolevyssä tai jotenkin vastaavasti. Niin vika ilmenee sillä lailla, että kun laitetaan virratiede koneeseen näin, tiellä välkkyy nämä 2 valloa. Noin. Ja mitä ei tapahdu. Mutta tämä kyllä saa toki käyntiinkin. Se tapahtuu sillä lailla, että otetaan tuosta virrat kiinni. Sitten pistetään uudelleen. Sitten pitää ajoittaa toiselle valonvälähykselle nyrkin isku, niin se kato käynnistyy nuolikkaasti. Mutta ilmeisesti tätä on mätkitty niin paljon, että sillä on BIOSin batteri irti, niin se valittaa time not. Se joskus, no niin, kato. Lähtihän tuli. Tuosta vaan enterillä noin, niin siellä se veni pörähtää käyntiin. Joskus siellä on se varmaan mätkitty taas niin paljon, että siellä on BIOSin batteri mennyt kiinni, niin sääpä sen päivämäärät. Siellä on päivämäärät tunne, se on 1980-lukua elää nämä kone ja niin päin poikkeaa. Ei siinä mitään. Kokeilta, jos saadaan tuolla nyrkisku ongelma tuolla uunilla kohta korjattua. Siellä on uuni. Mikä sitä onkaan merkitään? Grammi laitetaan sisään tuonne. Katsotaan mitä tapahtuu. Kohta tulee seuraava osassa, niin puretaan tuota koneetta. Katsellaan mitä tapahtuu. Ei mitään, jatketaan. No niin, puoli tuntia myöhemmin apattirallaa nyt on emolevy tuosta koneesta. Sillä kone on osina ja tämä näköisesti se on nyt tässä. Tässä on se kaiken vian aiheuttaja. Sitten meillä patteri otetaan irti. Niin noin laitetaan tuonne. Niin laitetaan tämä kellottelemaan tänne uuniin. Se piti tehdä sinne eka siihen. Eihän se eti, joo. Elikkä omistushan tapahtuu sillä tavalla, että saamme uuni ritiillä. Missä sitä alumiinifolia on? Tuolla. Olisiko se sinne ole? Nyt ei otta millään. Se on vähän jees. Se on sinne. Nonikkaasti. Ja nyt. Sillä onko uuni lämmin? Ei oo vielä lämmin. Ei oo vielä lämmin. Joutuu hetken ottamaan. Palataan vielä asiaan. No niin, nyt on uuni lämmennyt sinne 200 asteeseen. Ja testataan se 10 minuuttia tuossa keskiritiidellä tätä emolevyä. Katsotaan minkälaisen säväykset on. Tuosta auki, noin. Se siitäpä. Se hetki. Sinne se menee. Siellä se nyt kellottelee. Katsotaan tuolta. Siellä se on. 200 asteessa. 10 miinassa. Katsotaan kohta mitä tapahtuu. No niin, eli nyt on 10 minsaa ollut, niin katsotaan minkälainen täällä on. Mitenkä täällä jaksellaan. Siitä se on ollut 10 minuuttia ja täällä tämmönen tuore piirilevy tuoksahtaa. Sielläpä se sitten on. No näyttää se kyllä ihan, se on lämmin ja siinä nyt hetki jäähytelee lyömään takaisin koneeseen kiinni, niin katsotaan miten rupeaa homma lutviintumaan. Niin, otetaan kohta jatkoa.
No niin. No tämmönen biossin läpi jo joo takana ja sitten tarvii mitään muuta kuin tallennemuutosta painaa. F10 kyllä. Kattakaa. Siellä valo välkkyy. No iloisesti ja noin. Ja sitten ei tarvii nyrki-isku. Tai toimii. Se vieläkin vittuilla toivottavasti lähtee nyt rullailemaan. Nyt pitäisi katsoa, että vieläkö se sevenillä taatuu. Siitä on vaan normaali. Pallukat tulee sinne. Osia jäi toki vähän yli, mutta näille nyt ei ole. Niistä saisi johonkin muun projektiin. Niin tämmöistä turhaa painoa. Se nyt toimii tuo kone. On taas uuni tehnyt tehtävänsä niin sanotusti. Nyt on taas kunnossa oleva HP-läppäri meillä. Ei mitään. Seuraavaa projektia odotellessa.